pitkästä aikaa tosi toimii. Mitkä on fiilikset? No, vähän jännittynyt sillä lailla, flunssaa meinaa vähän pukata päälle ja noin autolla ajanut 15 kilometriä testiä, niin noin aika vähän on valmistautunut tähän kisaan. Miltä toi reitti vaikutti teille nuotille? Reitti oli aika hieno. Tykkäsin sillä lailla, mutta kyllä sillä kovaa saa mennä, ettei niinku... Ei tarvikaan paljon varoa sillä lailla, että on niinku tiukkoja paikkoja. Kyllä niitäkin löytyy sitten, varsinkin kolmosen loppupää on tosi tekninen ja komea, mutta alkuun mennään kyllä tosi lujaa. Onko asetettu tulostavoitteita ja tällainen? Maaliin pääsy ei tässä muuta ole, kun ei muuta ole ajanut koko talven tässä näin jo ja paljon testikilometriä alle ja meillä on 15 kilsaa, niin me ollaan niin alta vastaajia kyllä tähän kisaan, että ekan kerran torstaina pääsin olla 15 tuumasilla ajaa, niin lähdetään vaan katsoa, että päästään maaliin ja auto on hieno. No niin, tsemppiä. Kiitoksia. Markus Manninen, se ei ihan kauhean hyvin kilpailu alkanut sitten. No ei todellakaan. meillä lämpi seku ja sit siellä oli vikatila päälle ja Samu keskille pätkää. Meinaatte jatkaa kuitenkin kisan loppuun asti? Joo, tehdään muutama korjaukset tonne, mitä on tässä kiirussa vähän unohtunut, niin laitetaan ne kondikseen tässä huollossa ja katsotaan kuinka pitkälle päästään. Mutta ei siinä ollut muuta tosiaan, kun se eku vaan lämpi, niin meni vikatilaan sitten sen takia. Ei tullut myöhät täyteen kuitenkaan. Siinä ja siinä. Katsotaan. Yeah.